Moi Minna, mitä kuuluu? Terve, oikein hyvää, kiitos. Käydäänkö katsomassa se, että millainen kohde siellä on kysymyksessä ja miten se pitäisi huomioida hakkuussa? Joo, mennään vaan. Tää on hyvä katsoa yhdessäkin läpi. Tässä on se sinun metsänkäyttöilmoituksen avohakkuukuvio ja se rajautuu tuossa meidän järjestelmässä tämmöiseen metsälain arvokkaaseen elinympäristöön. Joo. Täällä näyttää olevan tämmöinen luonnontilainen puro ja tämä välitön lähiympäristö on aivan käsittelemätön. Ja puustolta on tietysti tämmöinen kaksijaksoinen ja normaalia tavallaan näin tiheämmässä kasvava, että näitä käsittelyn jälkeäkään ei tässä enää oikeastaan näy. Pienvesi katsotaan luonnontilaiseksi, vaikka ihmisen toiminnan vaikutuksesta pienveden laatu olisi huonontunut tai virtaussuhteet olisivat muuttuneet. Puuston luonnontilaisuuden tai luonnontilaisuuden kaltaisuuden määritys perustuu aina puuston nykytilaan. Luonnontilaisen kaltaisuuden ilmentäjiä ovat muun muassa puuston ikä, läpimitta ja pituusvaihtelu, hoidettua metsää selvästi suurempi runkoluku, lahopuuston esiintyminen sekä puuston vaihteleva tilajärjestys, joka ilmenee esimerkiksi puuston tiheysvaihteluna. Metsälakikohteella luonnontilaisen kaltaiseksi katsottavassa puustossa on yleensä vähintään varttunutta kasvatusmetsää ja siinä on vähintään kahta eri latvuskerrosta sekä pensaskerrokseksi katsottavaa aliskasvosta. Kerroksellisuuden puutetta voi korvata runsas eri-ikäinen lahopuusto tai hoidettua metsää selkeästi suurempi puuston runkoluku. No entäpäs tässä, kun kaksijaksoisuus näyttää nyt häviävän? Totta, se on näin. Mutta täällä näyttää olevan paljon tätä eri-ikäistä kaatunutta ja lahonnutta puuta. Ja kun sitä on reilusti enemmän kuin normaalissa talousmetsässä, niin sillä voidaan sitä tietysti kompensoida sitä kerroksellisuuden puutetta. Tämä on ollut pitkään tämä metsä käsittelemättä, eikä täällä niitä hakkuun jälkiä näy. Se on kehittynyt kovin kohti luonnontilaisen kaltaista. No, miten meidän pitäisi huomioida tämä hakkuissa? No tietysti se hyvä ohje näissä on näissä purovarsikohteissa, että se puuston keskipituus molemmin puolin purouomaa takaa sen kohteen säilyvyyden. Eli kannattaa mitata paljonko puusto on pitkää ja nauhoittaa sitten tuo hakkuualueen raja. Kyllä, kyllä. Tässä on muuten pitkää puuta varmaan ainakin 25 metriä. Niin tosiaan on. Kun kyse on tasaisessa maastossa sijaitsevasta pienvesielin ympäristöstä, riittävän leveä välitön lähiympäristö on yleensä vähintään puuston keskipituuden leveinen vyöhyke pienveden molemmin puolin. Puuston rakenne ja kerroksellisuus huomioidaan välitöntä lähiympäristöä rajattaessa. Leveys ratkaistaan tapauskohtaisesti. Jos puron tai noron toisella puolella oleva puusto ei ole luonnontilaista tai sen kaltaista, eli jos toinen puoli on peltoa, taimikkoa tai vastaavaa tai ei muutoin täytä erityisen tärkeän elinympäristön kriteerejä, ei kyseessä ole yleensä toisenkaan puolen osalta erityisen tärkeä pienvesielinympäristö. Mitenkäs tässä, kun tuo tie on noin lähellä, eihän tuo suojavyöhykkeen leveys riitä? Totta, kyllä. Mutta ollaankohan me tultu nyt kuitenkin lehtoon, koska vaikuttaa kovin rehevältä tämä kasvillisuus. Näitä kasveja ei ollut äsken tuolla kuusikossa. Täällä näyttää olevan korpi-imaretta ja kotkansiipeä ja sitten sudenmarjaa. Joo, ja tässä on tesmä ja suokeltto. Taiditaan tosiaan olla tuoreessa lehdossa. Kyllä, mutta sen hakkuun rajan voi lehdossa tuoda hyvin lähelle tuohon. Ei tarvita sitä suojavyöhykettä jättää lainkaan, niin kuin tuolla äskeisessä kuusikossa. Vesiuomainen tötkuvan tuonne alaspäin. Tarkistetaanko se vielä? Kyllä. Puro näyttää nyt kääntyvän tuonne kuusikon keskeen. Uoma on kyllä yhä luonnontilainen. Puusta tietysti on harvempaa ja noin paljon tuota haapaa. Joo, eihän meillä tässä taitaisi olla paljon hakattavaakaan. Tämä on luonnostaan tällainen vähän aukeampi kohta. Tämähän voisi jättää hakkuun ulkopuolelle. Kyllä. Puusto on tietysti pitkää ja näissäkin kohteissa pitää muistaa jättää sitten se riittävän suojavyöhyke. Se on muuten yllättävän kaukana tuolla penkereen takana. Selvä. Nyt osaan nauhoittaa tämän leimikon rajona hakkuukonetta varten. Mä olen vielä maanomistajan yhteydessä ennen hakkuuta. No niin, se sopii, kyllä. Ja minä lähetän hänelle sen maastotarkastusraportin. Tämä hänen maalla oleva kohde on varsin hieno ja siihen voisi saada sitä ympäristötukea.
Joo. Kiitokset metsäkäynnistä. Kiitos sinulle. Jos jatkossa haluat, niin voit vilkaista sieltä meidän metsäkeskuksen metsään.fi-palvelusta. Löydät tiedot näistä kohteista. Ja sitten meidän nettisivuilla on myös päivitetty metsälain 10 pykälän tulkintasuositus. Joo, kiitos.